Jesarilla siellä korjattu. Niin. Maajussi henkeä. Tää on vähän. Ei mä tiedä, minusta näyttää, että se tuostakin. Ainakin se oli todella märkä. Siitä se ei kyllä vuua sen jälkeen varmaan hirveän paljon, kun se on sammuttu. No en tiedä, kun tuolla tuo vitu... Nyt sit huomaa. Tää on hydraulipuolen tää on mun mielestä hydraulipuolen öljyä tää. Sehän nyt, että se kylmänä vuotaa, niin se pitää tulla jostain täältä alhaalta sitten. Niin. Loiskale on tossa tuo öljypohjaan. Aha. Mut me kun katoin, niin me katoin sitä tikkua silloin Vienorin pihalla. Niin se oli edelleenkin vähän yli ylärajaa, nyt moottoriöljy. Joo, tuolla on tippa ja tossa on tippa. Juu, me ei niitä kuivaile, niin tuohonhan se lammikko näkyy tulevan, niin Niin, siitä se näyttää tulevan. se on ilmeisesti luultavasti. tiputtaa just tuon öljypohja tuon Smuderin tai mikä tossa Joo, on syvä. pitää putsata tämän pohjan. Mut mistä se siihen tulee? Se voi olla tuolla puolella konettakin. Tää on ainakin märkä täältä vauhtipyörä Joo. alta. Onko se vittu vauhtipyöräpuoleinen Stefan, mikä sieltä vuotaa sitten? No, joo. Onko se 4 vai 5 pultilla starttisiinkin? Täällä on 4. Niin se tarkoittaa nää. Eikö 3? Kolme myös näyttäisi, jos ei se yksi pultti ole sit jossain semmoisessa paikassa, että siihen edes pääsisi käsiksi. Ja sinne tulee, niin sinne tulee 2 piuhaa, sinne tulee tosta vai on varastettu virta johonkin muualle. Niin, tätä minä vaan mietin, että tääkin onkohan tähän tullut jotain damagea, kun tehdään tällainen. No sehän selviää, kun sä otat sen Niin, se on vaan aika iljettävää löllöä tuo joku öljy mennyt tuohon Jesarin liimoihin. Niin, no eihän tääkään nyt oo sinällään muuta kuin tällainen plussakaapeli vaan, mikä tulee suoraan akulta ilman minkään näköisiä sulakkeita. Niin. Niin, että ihan Jesarillahan on hyvä. No niin. Niin olikin. Niin olikin. On tässä joku sulake, mutta tosissaan ei se oo tuossa välissä. Ei siinä ole mitään sulaketta. Mutta tuokin, niin tämähän on, jos se muuta tuo piuha on riittävän hyvä ja miksikäs se olisi, kun sehän lähtee käyntiin, niin pujotetaan täältä päin siihen vaan kutiston muoviin pari käppyrää ja niin joo. Jaa, meillähän jostain näitä juttuihin. No niin, pidähän hauskaa koko rahalla. Niin. Miekin pidä tämän projektin kanssa. Mie kohta lähden viemään tuonne Harakkaan tuosta noita risuja. Joo. Ei sitä nyt liikaa voi tehdä niitä paperinpakuisia. Ota se startti siitä veksi jossain välissä, niin tuot sen tuonne pajapöydälle, niin katot. No niin, tehdään tälleen.
Päivä. Helvetin kiva keli. Otahan tuo. Se on sateenvarjo. No joo, tässä nyt kohta alkaa. Joo, ei kai siellä nyt niin paljon osia tuu sisään. Se on täynnä sellaisia pieniä jousia Juu. joipaisia. Et lähinnä vaan sitä, että ei sekoitu näihin muihin osiin, mitä täällä pyörii, niin sitten kun sitä rupeaa laittamaan kasalle päin, niin ei tarvi miettiä, että mihin hittoa tuokin kuuluu. No eiköhän niitä aina kaikille osille paikka sit löydy kuitenkin, kun käytetään isompaa vasaa. No varmasti se paikka saadaan ainakin muotoiltua. Jos tän purkaa tän starttimoottorin, niin se lähtee kun nää ottaa. Joo. Sen jälkeen se pitäisi... Tuosta noin, niin siellä on, oliko siellä 3 ruuvia. Iso tasapäämäisseli pitää olla. Joo. Niitä en ottaa mieluiten tosta vitseistä. Tää kannattaa just laittaa johonkin kiinni Joo, niin muuta tää voi olla aika ikävä. ihan puhtaaksi se oot sen saanut. No kyllä mä sitä jonkun verran niinku yritin. Ei just nuo maalit pitäisi irrottaa tuosta, rapsuttaa pois. No, Laittaa sitten uudet. Siinä on tosissaan VD:tä pietty jo ihan jonkin aikaa. Sitä me mietin, että olisiko pitänyt sillä iskumaisselillä. Niin. Sillä se melkein varmaan voisi olla. Lähtee. Näin se lusti yksi. Joskus ne on semmoiset, että niitä on turha yrittää niinku, jos ei ole iskumeisseliä, niin silloin ne ainakin niinku nylppääntyy. Niin. Sen takia kun me kokeilin, että miltä vaikuttaa, niin me en ruvennut ensikään niitä Joo, se on parempi. vielä aukaiseen, me laitoin vaan VD:tä sinne. Mutta tällä ei enää ollut kiinnikään. Ei, no silleen on. No täällä pitäisi olla nyt sit sellainen... Siellä on joku jousikin varmaan. Laatta, missä on neliskanttinen reikä luultavasti. On siinä. Sitten tuokin tää koko ösky. No tuo saadaan, nyt se pitäisi varmaan nostaa vähän ylöspäin. Ja... Tässä onkin tämmöinen. Sielläkin taitaa olla vähän ruohomoskaa sisässä. Joo. Tää on niinku vaan, tää pelkästään painaa sitä. Ahaa. Elikkä se kun vetää sitä... Niin se on varmaan tämmönen niinku linkku. Niin, se vetää sitä, niin silloin tää painaa sen tänne, niin siinä on vaan linkkuakseli siinä. Kyllä. Näkyykö se niveli jossain vai onko se tuossa se niveli? Se ilmeisesti on siinä. Joo. No, mutta tää on ihan simple systeem. Sano piipsillä kun painaa. Se on. Eli sinällään se kyllä toimii. Niin se osa toimii siitä, mutta jos ei se ole tarpeeksi... Se ei mene sinne niin pohjaan saakka sitten, että... Niin. Tääkin on... Miksei se mene niin pohjaan saakka? Tää jos tuolta joustaa venyttäisi. Se ei edes auta, koska se menee sen... Onko se sellainen rengas? Tuohon keskelle. Ainahan kun minä katson sitä. Niin joo, se täällä menee tuolla, joo. Iskuri mikä ottaa Aivan. No niin. Alkaa Electroboom touhui. Nyt se on silleen niinku... Päästähän irti ja... Joo, ei se enää.
Tolleen se pitäisi olla, silloin se starttaa. Niin. Niuks, niuks. Ihan vitu huonosti liikkuu. Katsopas tätä, eikö tää aika saman näköinen? Oh. Katsotaan tätä etupuolta vielä. Siinä on niinku... Tässä on joku 2 noita ruuvireikiä vissiin. Se on... Pikkasen sitä nykäisee, mutta... Aika vaatimaton. Mutta ei se nyt kuitenkaan niin huono ollut. Siis se kun oli siinä paikallaan, niin... Kyllähän se niinku... Joo, kyllä se jaksaa nykäistä. Kopautit siellä silloin tuota solenoidia vai tätä? Solenoidia. Joo. Lisää dataa tästä, että... Jaha. Niin, että se kertoo, että mitä sinne puolelle. Tuo on muuten ihan hyvä idea kyllä. Joskus tulee tällaisia... Mä ymmärrän tän idean. Joskus tulee tällaisia huippuidiksiä. No niin. Nyt sitten tuohon ei pitäisi tulla periaatteessa jännitettä ennen kuin se on ihan pohjassa, minä luulen. Joo. Ei mitään. Ei vieläkään mitään. Ei mitään. Ja sen takia se ei lähde pyörittämään sitä starttia. Niin, eli tuo solenoidin naksuu kyllä siellä. Niin, mutta se ei anna virtaa tästä läpi tonne puoleen, niin startti ei lähde pyörimään. No jo vain. Eli solkku kun me vaihdetaan, niin todennäköisesti tuo rullaa ihan hienosti. Me voidaan sekin varmentaa. Kyllä se vähän pyörähti. Kyllä se pyörii. Tää toimii kyllä ihan hyvin. Notta silleen. No joo. Vika löytyy tuosta solkusta. Selvä, se on siinä sitten. Hyi. Tuhma. Napsista. Nyt hän suostuu vetämään sitä. Onko se nyt joku salaisuus siitä, että... Salaisuus on siinä, että se mikä tuolla on se kosketuslevy täällä takana, mikä painaa nämä navat yhteen, niin se on todennäköisesti hiiltynyt. Ja jos sen saisi sieltä jotenkin purettua pois ja putsattua, niin tää varmaan rupeisi toimimaan tälläkin solkulla. Mutta se on ilmeisesti prässäämällä kiinni sieltä. Joo. Et todennäköisesti sen purkaminen on aikalainen. Pitäisi tehdä uudet kuoret siihen. Tälleen tää pitäisi kuitenkin toimia. Nyt siihen tulee maadotus kunnolla. Ilmeisesti se ei jostain just saanut kunnolla maata tai jotain. Että... Joo. Niin. Tää on just se. Nyt välillä räpsyy tollaan ja sit vähän vasaraa. Ja... Joo. On se. Pitää nyt katsoa, me tutkin tätä sit vähän, mistä paikoista löytyy ja mihin hintaan. Otat se mukava jätä tän. Kyllä me nyt sen varmaan otan mukaan. Niin mie voi katsoa sit vähän putsailla ja ehkä vaikka maalatakin sitten. Sä voit nukkua halikissa. No vaikka. Niin. Kato, sehän periaatteessa toimii ainakin välillä, niin me voi laittaa se takaisin kiinni, jos pitää vasta ajelemaan. Niitä ei oo sit tiukattu mitään siitä. Joo, no mie jo katon ne joka tapauksessa läpi, mutta kohan kaikki osat tuli tähän mukaan. Kyllä ne pitäisi olla siinä. Joo. Kyllähän se ainakin pyörii.